Suited on totaalinen sekoitus rytmimusiikkia, psykedeliaa ja noisea, ja se soi todella vapaasti ja rikkaasti. Yhtyeemme on energiansa puolesta todella omavarainen, ja energiaa musiikkiin me haetaan todella paljon toisistamme ja myöskin ympäriltä. Meidän musiikissa monesti rakenne muotoutuu siinä hetkessä. Me kuulostetaan livenä yhtä spontaanilta ja eloisalta kuin muutenkin, mutta päästään vuorovaikuttamaan yleisön kanssa tavalla, joka tekee jokaisesta konsertista täysin uniikin. Tällaista yhtyettä ei ole kuultu Suomessa eikä missään muuallakaan. Lämpimästi tervetuloa konserttiin, sitä ei kannata missata.